niin, morjesta täällä Lepu. Ja ollaan Minecraftin parissa ja Creeperi on päivällä täällä pitäen. Ja niin kuin huomaatte, Minecraft 1.3.2. Paljon lakia. Ja minulla on ostettu Minecraft, sai siis mulla. Mulla on ostettu Minecrafti, mutta yksi bugi. Mulla pitäisi olla skini, mutta mulla on tämmönen normiskini. Ja niin kuin huomasitte, kun löin Creeperiä, niin siihen tuli tommonen valkoinen. Tommonen. Minecraft on suistumassa raiteilta. Kiva, skinit puuttuu ja kaikki. Ja minulla sitten on nostettu Minecraft, mutta nyt aloitamme tämän Let's Playn. Eli YouTube-nimi on Lepakko 2000, niin kuin olette huomannut. Ja ensimmäinen videossa etsitään näitä pelaajoita. Mutta tää on yksin peli ja tää lakittaa. Kun multiplayers. No kuitenkin. Niin nyt etsitään multiplayer-pelaajoita. Te voitte tulla niihin mun videoihin, jos teillä on esim. Team Fortress 2. Ja siis mun pelinimi on Minecraftista. Minecraftissa hienosti Lepu 10. Joo, ja siinäkin on siinä. Ihmeellinen tää Minecraft 1.3.2 ei olisi pitänyt päivittää. Wow, magic. Joo, mutta eiköhän me nyt aloiteta. Eli jos tulee 10 supia, mä jatkan näitä videoita. Ja siis oikeasti kannattaa tilata. Ei ole turhaa, jos tilatte. Ja mun logo on silleen, että jos te tilaatte minun kanavaa, tai siis mun kanavaa, niin mä tilaan teidän kanavaa myös. Teidän kanavan. Ja pumpkineita heti siinä. Noin. Ja mä nyt kuvaan Bandicamilla, koska tässä tulee mulla äänet ajoissa. Frapsissa mulla ei tule ääni ajoissa. Joku syy siihen pitäisi. Mä nyt mietin, että minne me tehtäis talo. Ihmeellinen, että Minecraft on nää lakinen nykyään. Kuvitsia nyt tästä sitten Let's Plays. Why Minecraft? Mä en ymmärrä, miksi Minecraft on näin lakinen. Snooper settings. Keskustelun lisäykset. Värit päällä. Kieli. Ajalla. Mitä olla? Mikä on? Sillä on kylä. Sillä on kylä, jes. Mä luulin tossa joku kylä, mutta tuollahan se kylä. Kello oikeassa elämässä 15.07. Jes, mahtavaa. Young smell my fuck. Joo, pikkusen pihee. Ente. Valopukeja vielä. Antakaapa sepänpajaa tähän. Oh. Miten tuo tonne tuossa mennä? Ruohonkipuoliksi sisällä tuolla. Mahtavaa, Minecraft on edistynyt todella paljon. Mennään vaikka asumaan nyt tuonne kirkkoon. What? Voin sanoa täydet paskat Minecraft. En oli hyvä peli, mutta nykyään not good game. Joo, mutta pelataan nyt entistä mallia.
Ihmettelen kyllä, että miksi Minecraft on nykyään tämmönen peli. Miksi ei ole enää entisensä? Miksi tämän pitää olla näin lakiin? Ja kanat nyt pois siitä. Saakeli. Tuuhun. No häivy nyt saa. Sitten menee vaikka tuohon. Ja ei. Ei se tuohon. Sitten tehdään kaivaus vaikka tästä nopeasti. Saadaan kutustanut. Miksi kyliä alla yleensä on gravelia? Minecraftiin niin on tullut nykyään ihan hirveästi kaikkea bugijuttuja. Siis tää on ihan yksin peli. Ja mulla on nostettu Minecrafti. Jos sitä mietit. Ihan on nostettu. Ostettu. Sitten menee ylös. Tehdään tommonen sellainen vesihomma. Tehdään nyt ainakin parempi akse. Hakku siis. Uuni. Kirves. Noin. Noin. Sitten. No tämmönen idea, että laitetaan tää niinku tähän menemään tähän ympäri. Mitä? Näin. Tuosta. Noin. Justi. Mitä tää pomppii tää jätkä? Riittää. Ei riitä. Ei saa pelotella. Tää on portaita nääkin. Hei, mitä te oot oikein tehnyt tänne? En minä oo tehnyt mitään. Et ole tehnyt mitään, sehän selviää sitten kohta. Totta! Jätkä vaan istuu sillä kattoo. 1 emeraldi, aika pihi. 17 villaa hei jätkä. Mietipä nyt vähän. Mites me saatais tämä? Tälle. Homma on ratkaistu käden käänteessä. Tai sitten ei. Vaan se nyt voisi olla. No se voisi olla. Joo, pätkäsin kun bändikama alkoi menemään tuohon loppua kohti. Mutta... joo. Eiköhän se tässä olisi tämä video. Olisin tehnyt pidemmänkin, mutta kun ei ollut pihi. Mutta kun ei ollut YouTube vielä laittanut sitä juttua, numeroa. No XP. No niin, kaikki nukkumaan. Sanon. Voi että, minulla on talous. Kuules poika, nyt mä kuule. Mä epäs kuule sinne. Sinne niin. Ei, tänne. Tänne. Ei sinne. Pois. Ole sitten vaikka siinä.
Joo, mutta nähdään seuraavassa pelijaksossa. Hieno kylä, kaikki nukkuu. Täällä on ihan valvoa, mutta nähdään ensi jaksossa. Lepu kiittää ja kuittaa. Tilatkaa ja tykätkää. Ja tuolla on joku leijumapalikka. Mennään katsomaan se ensi osassa. Mutta se oli tässä. Nähdään ensi jaksossa taas. Ai, kauan mä tässä selitellä. No, se on moro.